olemme ehkä livessä. Hellurei, hellurei. Saattaa jo toimia. Ehkä. You're live! No niin. Hello, hello, hello. Eli tää video tulee sisältää Paulan Evil Within pelaamista. Mutta saattaa olla, että mä pelaan vähän tähän alkuun. Koska Paula tuolla vasta valmistelee striimiin tulemista. Jotenka pistetään tuolta taustamusiikki on hyvin hiljaiselle ja siirrytään heti itse asiaan. Otetaan tuolta. No niin, noilla tasoilla menettävä riitä. Sun muijasti sanoo, että jolla tasoa riitä. Kiitoksia, Joakimi. Joo, tää oli ihan hyvä peli. Jumpscare. Lähdetään siitä eteenpäin. Kiitoksia 20 eurosta. Saanko mä jotenkin pausen tähän? Saan pausen päälle. Päivitetään tuon Donate-koolin nytten viimeisimmän mukaan. Donate, superchat, eli 4 euron. Oota, mä vartoon. Kiitos Joakim, mä vartoon. Mä päivitän tuossa ton superchatin. Ton Donatein. Pikkuhiljaa Donateen S2 peitittelen. Olisit ottanut se mukaan. Ei tuonne Donate Goalia tällä hetkellä superchatteja tullut tänään, niin 4 euroa tuohon lisää, eli 326. $326.65 taisi olla se loppusumma. Oho! Ei! Moin! Tuli euron donateja, mutta ne tuli suoraan donateina, eli ne tuli ton donate.perenorkku.netin kautta, niin se päivittyy automaattisesti tonne. Nitty gritty. Paula pääsee jatkamaan tästä. Ai niin, tää oli tää peli, missä meni se peili läpi aina. Sit sieltä saa jotain avaimia ja jotain. Voi luoja. Kop. Ja sit niiden avaimia kanssa jotain. Tosiaan tää semmonen peli, että se on pyssy. Mä sanoin odota. Juu. Mä vaan pyörin täällä save-paikasta tai täällä. Iltaa, mitäs täällä? Me siirryttiin toiseen peliin, me siirryttiin Evil Withiniin. Haluatko sä pelata suoraan? Joo. Hyvä. Öitä Joakim. Pelaaja vaihto. Lähti hampaista sitten. Jos sekään mikä yllätys. Jos on just mitä helvettiä mun tekemästä.
Kuka mitään käry. Paljon mulla good juice. 200 eli mä oon käynyt jo. Tällainen. Aha. Vähän kovalla tuo peli jäänyt. Tämä on aika hieno peli niin kuin visuaalisesti. I thought you was one of them. We're lucky to be alive. Have you seen anyone else? My patient Leslie. I saw him running up ahead, but come this way. Quietly, mind you. Mm-hmm. En mä muista enää mistä tää sniikkailla, mistä tää teki mitä. Tosta sen lyö. Have a look for yourself. Those things. Kukuu. Chased me all the way into the village. Me too. They're all over the place. Leslie went through that gate. Mm-hmm. Lord. There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun. Mm. Lol. If you say so. Mistä sinä snikkasit? Täällä oli inventaario. Tosta se löi. There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through. He's a dumb dumb. That old guy's gonna get himself killed. Mm-hmm. Vittu näitä ohjauksia. Mä muistan, että mä otan myös, että hei, et mene sinne. No menihän se sinne. Rip lääkäri. Paskelainen. Ei ku. Hei. Mistä sä löit? Tää. Onks toi, kun toi silmä liikkuu, että ne etsii sun? Ei, kun mulla piilos vielä silloin. Uhuhu. Vapukka mehua.
Goop juice. Noni. Ja nyt se näki mut. Aa. Se iso. Miten se voi nähdä, kun sillä ei oo päätä kunnolla? Ei tämä. Olihan sillä. Vaan se, ketä tuolla huutaa, voisitko... Oi! Joo. Oi! Tuo... Tää ei oo hyvä juttu nyt. Joo! Ihan homma. Moro! Mä en edes tiedä missä. Tule. Vittu. Eiks mulla ole... Se lähti. Joo. En mä pääs pois täältä. Niin mä tarvitsisin pateja. Tei tää edes. Sit se vähän kutei. Muista tässä on semmonen kuva. Missä laatikko päällä ihan hirveästi ammuksia, sit siinä on yksi. Niin. Pystytkö sä vaan 10 kutia pitää mukana? Mä en itse asiassa tiedä. Jäikö siihen nurkkaan sit äsken, kun sä sanoi full? Kinky boy orders goose or geese. Ei sun mitään muita. Ei. Good goose. Doppleri on menossa nukkumaan. Öitä, Doppleri. Öitä. Au. Semmonen. Vitu tyhmää, kun me joudun ampumaan nää, kun tää ei suostunut niinku... Sellainen on Cube Juice. Eiks ne ole sit upgradea tai jotain? Nähdään myöhemmin, Tommi. Autos. Kipiti. Mistä missä on pulloa tai mitä ei. Mutta tossa on puukko. Mikä toi kans, mikä ei liha kirve siinä? Kyy. En pysty ottaa sitä. Vitu hienoa. Joo. Ai siellä on hulikkomies. Better find cover.
Tää hitto tää äijäkin tuolla teki. Ja toi jo. Siitä saa avaimen. Millä saa auki asioita tuolta, mistä menee? Ah, niin. No, niitä laatikoita siellä. Tuo on musta poimies asia. Kutsus. Tonne. Nice. I don't mind if I do. Ok. Pystyykö siitä ampua sitä ukkoa vähän? Mä tiedän. Ei. Ei pysty. Aa, mikä toi jo? Se on sähkönuoli. Karhuralta. Ja tossa. Toi. Pirjo on hyvä ja menee nyt. Pirjo, se puukko pois. Pakko mun on nyt tähän alle. Mitä? Olipas voimakas Pirjo. Saatana mulle vituilla. Eikä se jättänyt jos mitään jalkas. No. Kutsuis. Heilu. Tule. Rohkeasti. Ai. Tule. Noin. En minä kyllä sitä pulloa halunnut, mutta tuota noin niin. Otettiin ne pienet tyypit. Käy se näinkin. Siellä roikkuu jotain hirrassa. Nonne. Naisuu. Oi niin, täällä oli näitä. Onko muita? Ei ole. Moro. Tosta. No, maksimi 10. Joo. Millä onks todella ruuviterminaaleja? Mitä sä tarkoitat? Siis semmosia pyöritettäviä. Niin siis joo, ruuviterminaaleja. Wow. Ei, toi, en mä nyt ihan ajatellut, että sä nyt vielä hengissä olisit. Sun pää levisi jo kerran. On niitä semmosia terminaaleja. That is goob juice. Goob juice.
Kova ukko, kun vetää nyrkillä vaan laatikot paskaks. No kuka mun nyt huomas? Joku huomasi minut, katsoi hän peiliin. Jep. Mikä? Onpa siinä erikoisen kirkas. Kyllä semmosia pitäis olla. Moi! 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 Puolet ei piisaa. Hei! Atana. Kyrpes. Sitten täytyy ladata, että se saa mennä. Tarvitaan muutakin. Se possu. No voi mitä possu? Tuolla käy. Nukkuu! Sillä oli jo päästavaraa. Old liver, wrong liver! Ihan noin pitänyt tehdä, mutta tuo noin niin... Vitut, mä metelistä välitä, saatana. No niin. Kiitos. Täytyykin muuta seuraavaa kerralla, kun menee, niin nostaa taas tota kapasiteettia, että pystyy kantamaan vähän enemmän. Kupchus. Kupchus. Give me. Give. Yeah, oliko tässä crossbow? No niin. Nyt sä rikoit jotain. Ei se tapahdu mitään. Joo. Eikä mene paaliin. Pulle 1.0 ei ole vielä mitään suunnitelmaa, se odottaa motivaatio tai eurojackpottia. Mielellään molempia. Pullo. Haulikon panoksi. Mulla ei ole haulikko. Tossakin oli 4 kutia näkyy silmillä ja 2. What is the logic? So quickly. You're welcome to give it a try. Please, time is of the essence. It is imperative we find Leslie before. Niin on alle 1.0, se ei ku. Semmonen suunnitelma ollu tässä, et. Experiment number 4. Subject number is 4.6. Tyyli. Perus. Kaiuttimi ovet täyteen ja suppareet täyteen ja virittää se johonkin freaking 3 Hz se kotelo ja katsoo mitä tapahtuu. Noi oli vähän liian iso päätteet, nämä M5-toset ja ne niin niitä oikein S2P, niin ei ne oikein mahdu siihen autoon. Se meni ihan reisille se koko touhu ja ovet on niin huonossa kunnossa, että ne niinku... Ai en mä huomannut siinä ruokkuu täti. Hei vaan. Täti siinä, chillaile. How is it hanging? Ei kai väliä mitä suppareita silloin siihen laittaa. Mä ajattelin, että se kansi täytyy varmaan muutenkin tehdä tai niinku peitelevyt. 6 subia siihen ja... Niin? Mitä sinne siellä? Odotatko se jotain? Tyyli 6-15 tuumasta.
Ei. Nyt hypätä. En mä halunnut sua pyörimään! Mamo! Avataan ovi varovasti. Potkaistaan ovea. Mhm. Mitä hän nyt odottaa tuossa? Odottaa. Mikä se ärrykkönen on? Se sen niinku... Mä pääsen tuon alle piiloon. Laitso. Okei. Tuu pois sieltä. No mun mielestä se noilla 26 putkella se virittyy se alakammio 20 Hz ja se on nyt se kapiini plus yläkammio virittyy 48 Hz. Niin siinä tulee aika hyvä noin oktaavin ero. Mut se, että noin on liian järeet subit siihen, että siinä saisi olla vähän tai kevyempiä tyyliä jotain Rage XL tai Rage-sarjan P2 6-15 tuumasta. Juoksin onneni ohi, onneksi mä tulin takaisin. No sieltähän se haulikko tuli. Shotgun! Jei joo. Kiitos. Niin, ovet täytyy varmaan hitsata kokonaisuudessaan uusiksi. Et ihan vaan tekee vaikka rautalevy ja siitä lähtee sit veistää. Siis mun tarvitsee ilmeisesti nyt saada sähköä jostakin. Ai, tää on tämmönen. Joo joo, okei. Okay. Ei tarvitse siis sähköä. Ne pikejä. Moikku! Mikä oli? Siso. Se squirttas. Uuteri, se kutsumis. Kyllä mä uskon, että ne DD-tkin olis toiminut siinä. Ei, siinä... ei jahuti. Hei! Have it your way then. No, moro. Mut niissä DDs oli vähän niinku se, että se tota, kontrolli ei varmaan pysy sit kun laittaa tarpeeksi tehoa. Et se oli liian iso se kotelo. Täytyy vähän semmosia veltompia subeja laittaa. Ja se toimii paremmin. Pikkasen liian järeet oli ne DD:t. Et se tiettyyn pisteeseen asti se toimii ihan ok, sit sen jälkeen se vaan lähtee käsiin se kontrolli. Niin... Kuktuus! Tuohan siinä kuitenkin 475 litraa siinä alakammiossa. Mut kun ei siihen ole tällä hetkellä ainakaan mitään rahaa yhtään laittaa, niin sitä on ihan turha tehdä. Ylemmässä on 6500. Mut sit jos kapiini laskee yhteen, niin ylemmässä on semmonen noin 1000. Tosi pieni se kapiini. Hetken. Missä sen saa? Äärimmäisen hyvä. Millainen subwoofer kannattaa hankkia mopoauto? Mopoauto on aika hyvin toiminut yleensä semmonen... Mitä mä sanoisin? Esimerkiksi Alpinen A60M. Semmonen...
600-kilowatti vahvistin. Meinaa sitten moottorisahalla mennä siitä ketjun läpi. Ja sit joku ihan perus 1.12 tai 1.15. 3.2 virikotelo. Ei yhtään alemmas, muuta se lotkottaa sillä, että... Lotkottaako? Se on 1500, se on... Oho. 1500 siinä oli ennen kuin ruvettiin väliseiniä tekemään. Litroi. Sehän vie melkein... Mitähän se vie se kansi, kun se on... Onko se 40 milliä paksu? Ja sit se on... Joku... 1,80 m syvä ja joku 120 leveä. Sekin vie itsessään joku 340 litraa ainakin. Ai! Nyt sattuu Juha ottaa. Okei, good night. Ai! Ai! Atana! Vitu karhuraudat. Paljon mä tarttisin massia volleen? Paljon ja vähän päälle. Haluaisin laskea. No niin! Siellä oli sellainen! Ei siinä sit. Hei vaan. Jos laskee OVH-hinnoilla. Kupsuus. Mä noota täältä B2-tuotteet. Vaikka 15-tuumana Rage X:llä. Niin tarttee 6. Näkisinkö mä ton pyörin jostakin? Moro. Sitten vahvistimet, ei kun kaiuttimet. Ai. Tää on muuten uskomattoman vaikee, että saa tähdättyy täällä tarkasti. Joo. Se näyttääkin siltä. Sit niissä ovet oli suunniteltu tuplakasit plus koksut. Kuku. Eli 4 8-tuumasta. Ei. No silti mun puuttuu nyt se chainsaw. Sit jotku disset. Vaikka tosta jotku tommoset. Se on kuu-juussi kauheella ja ei kun partse. En pääs sisälle. Sit siellä on takaluukus. Siin tarttee 2 paria koksui. Ei täällä mitään hyviä koksui. Kuusi puoli tuumasia. No poissuja. Poissuja. Sitten se tarvitsee vahvarit.
Juha mossahti. Nyt mä tiedän, mistä mä saatun. Okei. Moottorisahan. Ai! Wow. Ai! Huikkuu! Täytyis nyt päästä johonkin ylös. Ja täälläkin on lisää väkeä, voi vihtu. Ai tovekin. Pörkee kaveri. On muuten sitkeä. Ai. Sitä ei ihan tolleen vaan tapetakka. Ei oo! Hello. Sit se tarttis. Kaks ohmi, yks kanava, kaks kanava. Kolme kanava, neljä kanava. Se tarttis kaks nelikanavaista. Sit se tarvis monopäätteet kolme. Koska en parilliset subit. Mietin ääneen. Olisiko se sit siinä? Ei tästä puuttuu vielä. Ehkä mun kannattaisi vähän korsiin tyyppejä. Tuo yksi huomaama kyllä ne. Noita kolme. Päivitä ostoskori. Kokonaissumma 8964. Plus akut, plus kaapelointi. Vaikka ton sais miinus 50% OVH sponssina, niin se on varmaan semmonen kymppi tarvis rahaa. No! Hei! Satana! Juu, joku kymppitonni. Just niin ja sit. Periaatteessa joku kassipildikin olisi aika kova sana. Vois päästä vähän halvemmalla. Ai. Lakkaa nyt satana tulemasta mun naamalle! Hiljaa. Hiljaa siinä nyt. Aikaa tehoton on. Omistan Camaronin. Mikä supi kannattaa hankkia tilalle? Moi! Hei, oho. Mitä? Mistä tää nyt tuli? Se... Nappas kiinni, mutta tuo... Hei, mä kuulin peili jossakin. I want that mirror. Öitä Emilia. You are not dead yet. Now you are. Niin just kassi voisi olla sinänsä hyvä, että kun niillä on kuitenkin se tota... Oi. Niin NS halpoi 8 tuumasia. Ja sit ihan hyvin ne... Häh? Ei muka osunut! Oho. Häh? Lähti. Satana. Voisi käydä vähän, nyt kun mulla on 7000 näitä. Good juice. Oliko Moriksissa alun perin 6 voltin vai 12 voltin sähkölaitteet? Mun mielestä ne oli kyllä 12 voltin. Onko siinä on just se, että jos Volvo rakentaa, niin ei pelkät supit ja vahvarit ei piisaa, kun sit se akustokin tarvii laittaa sinne. Niin...
Totta kai mä niinku varmasti saan jonkin takoisin. Jonkin tasoisen sponssin. Niin tota. Mut silti se on, siis se on varmaan joku kymppi, mikä täytyy laittaa. Mä ostasin Ruotsista suoraan kassin isoin vahvistimiin. Et kun niitä ei Suomesta saa, mä tilaisin sen Ruotsista, niin... Joku pari 7 tonnista. 3-7 tonnista. Oliks ne 10 tonnisiakin vahvistimia, en muista. Clip capacity kannattaa. 1 vaan. Niin. Ja se maksaakin suhteellisen paljon siihen nähden. 2 tonnia. No periaatteessa damake, ei kun sulla on haulikko. Niin. Sulla on haulikko, ne valittu. Periaatteessa mitä sä saat, jos ottaa pistoolin? Mä olen jostain vähän akreinan. Onko siinäkin clip capacity 1 lisää? No voi voi. Kahdeksan 12-tuumasta, nice. Perus käyttisaseen damage-päivitys on aina hyvä asia. Siinä sit menikin. Siihen ne sit menikin. Minkä peli Evil Within? No. Jos menee gaskaaraudio.com. Pelatkaa Resident Evil 3 se uusi. Sä oot myöhäs, mä oon pelannut sen aikoja sit jo. Ja mä en tiedä näkyyks tää. 12 000 wattinen gassi vahvistii saa Ruotsista. Niitä ei vaan yhtään Suomessa, koska maahantuoja ei näe niillä mitään myyntiarvoa. Reiska kolmosen läpipeluut löytyy tuota soittolistasta meiltä. Mwahaha. No en tota kyllä tarkoittanut tehdä, mutta no käy se näinkin. Jos mä tappasin tämän, nämä kaikki muut ensin, sen jälkeen mä keskittyisin siihen. 12 kiloa maksaa 15 000 kruunua. €1,300. Kuulostaa sieltä, että noin pahakin darra. Tästä ne on kakkeella. Sekin voi olla, joo. Tule ulos minusta!
pelatkaa My Summer Car, voi luoja. Joo, ei Todd. Mä pelasin My Summer Carin, sen nimi on Tonnin Sorsa. Kaksi seasonia löytyy. Mikä toi on? Ah, nyt se tsiikaa siellä. Kukkuu. Niin, tästä olisi varmaan voinut mennä, että ampuu se kaveri, joka oli tossa ovella. Tai siinä. Ai nyt mä oon täällä. Kato joo. Tai sit vois olla itse asiassa ihan hyvä, jos tekis sekasetin. Jos olisi rahaa, jos tulis rahaa tällä tchitching, eurojackpot, ole hyvä, 1 000 000 euroa. Nyt vois tehdä sekasetin. Sekasetin. Mm. Ostaa vaikka Kassi Competition-sarja 15 tuumasia, kun on tosi järeä. Tai B2 rampakee. Sitten sen jälkeen ottaa siihen jotain parikymmentä kiloisia sounddigitaleja. Ottaa ne just, mitkä ajattelee, että mitkä on parhait. Eikä ota yhtä merkkiä vaan. Pystyy rahalla päättämään. Eikä tarvitse mitään ponssia hakea. Ei tarvitse NS miellyttää ketään. Muuta kuin ittees. Niin. Ei kuin... Härä suunta! Ärsyttävä, kun ne ovet menee kiinni. Tosta ei päässy. Siis kassihan on lähtenyt läpästä. Se on ollut joku läppämerkki, että tehdään nyt Great American Sound, ruotsalainen merkki. Läppä. Mut siitä on tullut ihan sika hyvä. Totta kai Jyrkkä tykkää käyttää massiivia Stetsumia, kun se teki pitkän aikaa töitä Lönkämarkolla, joka toi niitä Suomeen. Nyt Jyrkkä perusti oman firman. Jyrkkä oli LR-importilla töissä, niin ja LR-importti toi massiivia Stetsumia, niin miksi ei? Ja asentas niin. Nerokasta. Tämä on mun mielestä se juttu, että se pystyy kiipeämään peräs. Kato! Oi, karhurauta. Ei osuta siihen. Oi, oi. No, oi! Ei kai! Mitä se on? Tuo se. Se jäi karhurautaan. Fucker. Mä en tiedä mikä nuoli mulla on. Mulla on tommonen nuoli. On sehän kiva. Mitä? Vittu sä oot kestävä. Ah, kauhe. Weapon of choice. Lordi! That's a glitch in the matrix. I better hold on to this. Onhan ne massivet juu hyvin supee. Chainsaw. Sain moottori saada. 5 tonni! Cool juice. That's a lot of juice. Kyllä mäkin nuolisin lattialta vihreitä meniä, jos mä saisin 5 tonnia. Eiku? Häp. Mikä ovi tossa oli? Meni ton tiukka oikee, siinä paalien takana. Kukkuu. Ulos pääsi. Ihan. Me pelataan nyt Evil Withinia, Elpu. I am sorry about that. Joo, minä en rupea vaihtaa. Meillä on lisää pelejä, Mad Maxia,
siis Bloodborneja siellä peränurkka siellä. En todellakaan pelaa Bloodborneja. Siellä peränurkka gaming kanavalla. Niin. Sinne haluan mennä katsoa muita pelejä. No, hei, mä unohdin käydä käyttää niitä avaimiakin siellä viimeksi. Jumalauta. Coop juice. Tonne. Domo divadu. Kiitos. Kiitos, Eetu. Ei juuri näin, Ipi. Paula pelaa juuri sitä, mitä hän haluaa pelata. Jos hän haluaa pelata Brain Bash, ykkönen paina yksi, kaksi kertaa, tuut tuut. Niin silloin... Se käytetään sitä. Se on hauska peli. Tämä peli on Brain Bash. Ykkönen, paina kaksi, kolme kertaa, tuut tuut tuut. Where was the window? Or the mirror? Whatever it is. Eikö se mene rikkiään, kun sä käyt siihen? Joo, aina kun mä katon siihen, niin se särkyy se peili. Ehkä se kertoo jotain. Ymmärrän. The struggle is real. Niin käy joka aamu. Mun täytyy aina peili eteen silmä kiinni, ettei se räiskäs niitä palasia suoraan mun silmiin. Katon nyt. Kun mä katon siihen, niin se särkyy lisää. HB. Munkin tarvitsisi löytää itse asiassa joku peli, mitä pelata. Mä oon kattellut tota... Mikä se oli? Cross Out. Ai niin joo, mun piti ladata se. Cross Out nimistä peliä. Panoksia. Mikäs sitten? Tää on vaikka täältä. No. Mut kun se on itse asiassa, kun se ei ole tarinapeli, vaan se on semmonen, tiiäksä. Joo. Niin se ei välttämättä oo ihan hirveen hyvä. Nois! Siitä, coop juice, coop juice. Mä käy toki. Pyllyharja. Mut joku tarinapeli olisi ihan jees. Rupee pelaa sitä minee. Se oli hyvä se Metro. Mä tykkäsin siitä, mut hitto kun se pätkii. Metrot on myös pleikkarille. Mut mä en osaa pelata yhtään ton pleikkarilla ihan. Mulla menee sit aivan hermot siihen. Näyttäisikö mä aseita vai itteeni? Noloja upgradeja. No pakko kyllä tehdä jossain kohta. Mitä muuta sä pystyt, et ability. Niin, niin no just oli nää. Sprinttaa ja syrjisi reivakoori. No onpa. Toikin on vähän nolo. Carry tässä extra stock. Joo joo. Juu juu. Tot juu. Ja sit mä melkein laittasin senkin vielä. Nyt saattaa saada edes vähän panoksia mukaan. Ehkä se on...
Maailma on täynnä pelejä, mutta ei silti mitä tapahtuu. Mitäs on semmonen haman tekevä, mikä saa pleikkariikin, mutta se en mä saanut sitä koskaan toimimaan. Sen kun saisi kiinni, niin voisi ihan hyvinkin pelata. Aha. Se nyt teki. Okei. Pille alkaa pelaa Nessi-pelejä. Joo. Stunt. Ei se ollut muuten Nessillä. Mä oon PC-ihmisiä. Mä oon pelannut PC-tä. Nyt täs ennen PC-täkin Commodore 64 ja Amiga 5-tonninen. Mut seuraava peli, mitä mä tuun pelaamaan ainakin aivan hulluna. Siis mä halusin pelata Borderlands 3. Se olisi semmonen. Mut mulla ei oo ollut vielä rahaa ostaa sitä. Mun Diablo 4. Ai että. Mä tuun niin ottaa 2 viikon koronaloma siihen kohtaan ja pelaa pelkkää Diabloa. Aivan sama, toistaako se itseään tai sanoo kuka mitä tahansa. Wait, officer. You must take me with you. Detective Castellano. Älä vittu muistuta siitä pelistä. Ja Dopplerosti näyttikse. Siinä tuli Borderlands 3 latauskoodi. Mut se unohti käyttää sen päivään mennessä. En mä sanoisi, kun se osti sen näyttikse, että on se mulla se koodi. Wink wink. Voi Doppler. Voi sinun puupäätä. Nykypäivän kaikki pelit on vaan Battle Royale. Mutta se on vähän semmoinen, pitäis olla hyvä pelaava. Tiedätkö, sitä on viihdyttävä katsoa, jos sä oot oikeesti hyvä pelaamaan. Mutta sit sun täytyy pelata sitä paljon. Ja kun mä sit taas en pysty pelaamaan paljon, niin ei oikein sovi mulle. Oh, the hostess. Yes. Leslie was being treated here years ago. He'd come here thinking it was familiar and safe. You know where we are? Just ahead is the hospice my brother runs. He'll take us in. That didn't answer my question. I honestly don't know. For all I know, I'm losing my mind and you're just a delusion. But I'd like to think I still have a shred of dignity and an obligation to protect my patients. As an officer of the law, you should too. I hope his brother's not a jerk too. What is this? I don't know. I saw something move. Yes? Santa? Vata? Mä seisoin äsken semmosessa ko... Voi jumalautta! Noin ne läski pää ja minä en edes osunut siihen. Hienoa. Satana. No vähän jotain vaikuttaa, kun noit upgradea näin noit aseet. Tässä oli äsken joku semmonen piuhanauha. Pitkästä aikaa tuli pelattu TF2, ekas matsis oli aimbot sniper. Ai satana, mä luulin, että mun takana tulee joku. Yhkymenkieinen. Sulikin satanan. Ei ollutkaan yhkymenkieinen. Toi on just noiset häkkerit, sen takia Counter-Strikekin on vähän semmonen kyseenalainen. Tai sit mä oon vaan paska pelaa sitä.
Kyllä silloin jossakin vaiheessa onnistui kyllä ihan hyvin, kun sitä tuli pelattua vähän joka päivä. Map fragment. Kuhu. Jee. Mhm. Hei, katso tuosta on boltti. No ei voinut sattua, kun verta katsoi, saatana. Niin, se just pitää pelata, että taidot paranee. Ei, ku... Noin. Sitten... Joo. Noin. Noin, kiitos. Granaatti. Kurnaatti. Mä en tiedä, koska aletaan mättää CS:ää täs nyt. Toistaiseksi on niin paljon touhuumista. Kaikki vapaa-aika, mikä hiukankin jää, menee joko videoiden tai sitten verkkokaupan parissa. Niin... Nyt olisi kova sana, jos mä ne kotikaupit saisi tehtyä. Niin... Pääsis torelle kuuntelemaan niitä eikä vähän. Koita pappa pysyä perässä nyt. Sit jos niistä tulee nätit, niin mä voisin A, tuonne kotiin, tai B, myydä ne pois. Saisi maksettua se rästiöliit. Tai vaikka ostettua Step 1 kiilotuksen plus pinnotuksen autoihin. Krak, krak. Udavo. Sillä on vellit housus. No voi luoja. Kupjus. Juu juu. Tohtori on hyvä ja tulee tänne. Otako tohtori pähkinä? No käy se näinkin. No. Tämä ohjaus. Kristuksen vittu mä sanon. Kiitos. Tekit. Pahoittelut. Aiheutan haukotuksia muille. Ei hoittaa. Mikä siinä on siinä? Lakanan alla pitkä mies siellä. Sitä mä enkin taas mietä ja kukaan helvetti tossa seiso. Bolt. Sieltä tulee Boogeyman. Mhm. Boogeyman. Boogeyman? Nukkua pitäis, mut joidenkin striimin kattominen on sotkenut unirytmi. Ha? No. Mitä? Ei myönnä. Mitä en oo tehnyt? Mut hei, enemmän kontenttia teille. Enemmän kontenttia meidän... Mikä tää? Kanavalle. Itseasiassa mä laskin tässä, että meillä on 77 videoa tullut tänä vuonna jo. Tällä tahdilla me tullaan tekemään yli 250 videoa vuodessa. Toki niistä on osa liveä. Joo, no siis varsinkin suurin osa on mun... Mut kun miettii sitä, että ne ei oo koskaan mitään 20 minuutin livei. Eiks mä nähnyt nyt äsken? Wow. Hyi, helvet! No niin, mä juoksen pääsen. No ei nyt kerkee. En ole noin hätäni. Joku semmonen aidon kiva fuck buildi olis kyllä kiva. Semmonen niinku Aisamiehen renttäbildi. Mitä se tekee? Ai joo. No,
me. The doctor is here. This is my brother, Valerio. Leslie's original doctor. Peel away. Please expose everything. Hey, nom, nom, what are you doing? Iso masu. Toi, mä nyt ihan ajattelin, että sä olisit käyttänyt sitä kirvestäs. Kiitos. No ei sitten. Huomenta peli sujuu ihan hyvin. Omiskelija joe. Sä paneet laittaa jotain nyt mä en katolla visuppareet tai... Jotain semmoista kummallista. Ei se ei näe sua enää. Vai siinä on ainakin yksi rätti välissä. Aamusta perisee se piippu sisään. Ei. No niinpä. Ei olla tasoilla, mä en tapa riitä. Sun muijasti sä muuten jalla tapa riitä. Kiitoksia Tuomas, 5,65 senttiä. Selkeästi sokea kaveri. Mä en pysty sniikkaa asentaa. Piippu pakaraa. Koitan. No mitä teki? Oi voi. Siellä oli spontaneous combustion. Mullakin väliin kutisee päänahka tollain. Alrighty. Siellä on se psykoosi tällä kertaa. Hoen sitäkin aika usein. Impossible. Tersä kiinni him. Give me the keys. Give me the keys. Give me the keys. Hei. No. How exactly? Niin muko. Niin millä se lykkää sen sinne. How do you do this? How do you poke poke? How do you poke poke? Can you poke poke? No niin. Herranen aika ja kumarus. Iltaa Pasi. Juu. Mitä vittu? Minä sain nuo voiman. Vähän viilee nyt täällä huoneessa. Onko? Oh. Laitanko ikkunaa kiinni? Pois oli ihan jees. Laita. Mihin se tohtori meni? Hey, docteur. Pullo. Leslie! That came from outside. No niin, mene sä nyt kattoo sen Leslie perään, mä jää tutkimo. Hei hei. Mä tuulin yläkerrasta kyy. Hämäriä noi hahmot. Niin no. Hetkinen, alakerras oli se peili. Missi. Voisin tästä
pikkuhiljaa kömpii unten maille. Me jatkaa huomenna vähän hieroskelua ja... Hieroskelua? Niin, mä otan noin pöntöt mukaan. Mä hierän sinne satasen hieman paperille, kun ne on kuivunut jo. Sitten sen jälkeen vedän ryppymaali päälle. Jätkää kaiuttimet kiinni. Nämä kaikki kaiuttimet, mulla on ruuvit niihin. Niin. Ja piuhat ainakin valmiin. Noni. Tarttiko kattoo siihen peiliin? Kolme tunnin päästä Janne herättää kuitenkin. Tee dobleri samalla kuin Iirokin, niin naama tablettiin kiinni ja siinä kuolaa valutellen aamuun asti ja sitten aamulla niin slurpsis lörpsis ja takasi play päälle. Teen tuollakin. Yhtään mitä. Riesbold. Joo, öitä dobleri. Mäkin mietin sitä, että jos mäkin nyt tästä tutunut, niin... Mä olen nyt kuitenkin shave-paikassa, niin... Pidät pienen breikin. Vai? Niin, tai sit jos mä... Onnistuisi lopettaa tänään ajoissa. Niin no joo. Meinaako nimimerkillä... Täytyy... Viime striimi meni aamu 10. Jep. Paljon tarvii uppia, että voi striimata. Sanoisin, että vähintään 5 megaa täytyy saada speed-testillä ulospäin tasaisesti. Sit pystyy jollakin 3500 kbps. Et meilläkin on 40-80 ulos, niin 6 megalla me ladataan pihalle. Ja vieläkin hiihityttää paalan säikäyttäminen aamu. You enjoyed it. Ai, siis tääkin striimi, mitä te katsotte, niin tähän on siis Full HD ja 6000 ulos. 3 megalla. Kyllä voi, mutta sit sun täytyy lähettää se pihalle jollakin megalla, 1,5 megalla, niin se on sit jo vähän suttunut se kuva. Mä en pysty seivaamaan, joten minä jätän sen vaan näin. Alright. Päivä. Mennäänkö nukkumaan? Me voitais mennä nukkumaan. Me mennään hei nukkumaan. Hyvää yötä striimi, kiitoksia kaikille tähän asti. Jatketaan seuraavalla kerralla lisää. Me mennään nyt nukkumaan. Jee. Yeah. Hyvää yötä. Yöt. Nukkukaa myös hyvin tekin. Yeah.